Tänään olisi sitten tämmönen ruokajuttu, kun mulla oli jauhelihaa, kun mä ostin tossa ne 3 kiloa ja ajattelin, että tehdään tänään tämmönen meatloaf tässä. Siinä on se jauheliha ja otetaan täältä. Pistetään toi vähän tohon sivuun. Otetaan tosta pari kananmunaa tohon. Siellä on taas toi napanuora näköjään. Napanuora, joka on kananmunissa ja no ei kai siihen kuole, annetaan sen olla siellä. Että sinne menee tietysti vähän kuoriakin, kuinkas muutenkaan. Ei se mitään, otetaan ne tuolta sormilla pois tuolla tavalla. Mä en ole ikinä ollut ekspertti tässä tämmöisissä kananmunien aukaisemisessa, niin eihän se maailmaa kaada. Vähän sekoitetaan näitä. Mikäs täällä nyt piipittää? Tai niin, toi uuni on nyt tossa lämmin 350 ja mikä on semmonen 175 ehkä. Että onks täällä noita korppujauhoja? Eiks nää jotain korppujauhoja oo tai mitä nää on? Pistetään niitä tänne kananmunan sekaan tällä tavalla. Tuolla tavalla ja sekoitetaan ne. Nehän menee pitkin pöytiä. Tänään on vähän kaikki menee tällä tavalla sotkusekset. Tuolla tavalla, jos siihen panee vähän vettä, niin mitähän tästäkin tulee? Onhan tätä ennenkin tehty ja on se aina onnistunut. Vähän näitä tällä tavalla. Annetaan ne vähän aikaa tuossa imeytyä tohon ja tuolla tavalla. Sitten mulla on täällä tätä sipulia. Tommonen kourallinen sipulia, mitä mä tässä katkoin. Pannaan ne sipulit tänne jauhelihan sekaan. Otetaan ne kaikki tästä tuolla tavalla. Niin sehän on nyt Thanksgiving weekendikin täällä, että pitäisi olla kalkkunaa syödä maanantaina, mutta mulla ei semmosia ole, enkä mä semmosia syön, niin ei se mitään haittaa. Sitten pistetään siihen vähän ketsuppia. Siinä on näitä negeripusseja. Heinzin ketsuppiahan tämä on. Käytetään näitä pois, kun ei nää hirveästi varmaan ikuisesti säily, niin saadaan käytettyä nää pois, ettei sit tarvi heittää pois niin kuin mä joskus joudun tekemään. Ei tässä nyt, on tässä nyt pari näitä isompia pusseja. Pannaan sit tosta, laitetaan tuosta pullosta sitten lisää sinne. Tuolla tavalla. Noin, siellä on pari pussia ketsuppia. Sitten lisätään tämä tämmönen sotku, kananmuna ja tuo korppujauho sinne. Mitäs siellä sitten vielä tarvii? Tosiaan sinne tarvii panna suolaa. Suolaa pistetään tästä. Mä otan tohon noin, että mä näen kuinka paljon sinne menee. Suunnilleen ton verran suolaa. Loppu heitetään pois. Onks mulla pippuria? Siinä on mustaa pippuria. Toi pippuripurkki on hukkunut. Mä en tiedä missä se on. Se on varmaan pudonnut tonne jonnekin hellan taakse. Ei se mitään. Samaa pippuriahan se tässä on. Kunnolla siihen pippuria. Lisään siihen vielä pikkusen vettä tästä ja pikkusen tätä ketsuppia täältä vielä siihen. Tuolla olisi ollut kyllä lisää noita ketsuppipussejakin, että eihän täältäkään tahdo mitään tulla. No, kyllä se nyt tuli. Mitäs siinä muuta sitten vielä tarvis? Ei siinä oikeastaan mitään muuta tarvi kuin nämä. Kyllä tästä ihan hyvä tulee. Sitten käsillä sotketaan tää. Mä en oo vielä keksinyt parempaa tapaa tähän kuin käsillä. Niin tällä tavalla se on kaikkein helpoin, vaikka nyt kädet vähän sotkeentuukin, niin eihän se mitään haittaa. Ei todella, mä en halua, että tää on liian kuivaa, että siitä tulee sit semmoista. Se saa olla vähän kosteeta, niin se kosteus pysyy siellä. Voishan tänne panna chilisaus vähän tosta, mutta ei viitti saukasta kokonaista pulloa tosta nyt sen takia, että annetaan olla. Ei se tarvitse tän enempiä. Johan täällä on sipulia ja täällä on kaiken näköistä muutakin. Että noin. Se on ihan hyvän näköistä ja kyllä se siitä maistuu. Pistetään se tämmöiseen lasivuokaan, kun
Mulla ei nyt muuta oo. Ja en tiedä puuttuuko täältä sit jotakin, mutta ei nyt tuu mieleen. Siinä olisi vielä noin banaanitkin on syömättä. Pitää nekin syödä tuosta pois ennen kuin. Tolla tavalla. Uudellaan vähän käsiä. Tällä tavalla täällä. Sitten mistä mä löytäisin vähän pitäis löytää vähän tämmöstä sprayta, kun pannaan tähän, ettei se ota niin hirveästi kiinni, että tuolla tavalla. Vähän tää on nyt sotkusta, mutta ei se mitään. Ei se mitään meinaa. Kaikki sinne. Siitä tuleekin hyvä määrä tästä nyt. Että tuolla tavalla. Toi tosta pois tonne. Vähän tasotetaan tämmöiseksi tasaiseksi tässä. Ja joo, tää on sit mun Thanksgiving ruoka, kun ei tässä mitään muuta oo. Ja niin, eiköhän se sit tällä pärjää. Ja katsotaan sit, jos vaikka tekis perunoita, keittäis tämän kanssa. Ja niin, taitaa vissiin just olla sen verran tuolla perunoita, että niistä tulee hyvä. Tuolla tavalla. Sitten siihen vielä, siitä tuli tuollainen. Se on nyt valmis menee uuniin, ja jos siihen pistetään pikkusen mä tykkään ketsupista joka paikassa, niin pannaan siihen vähän ketsuppia tähän päälle, niin se ei sit pääse oikein kuivamaan siitä. Tuolla tavalla mä vähän sormilla sitä tässä levitän tähän päälle näin, ja kyllä siitä hyvä tulee sitten. Tää saa olla semmosen melkein jotain tunnin uunis, kun tää on aika paksu tässä. Siinä on 2 paunaa, siinä on kilo sitä. Niin. Joo, tommonen. Heitetään se uuniin ja kyllä siitä hyvä tulee. Siinä on sitten tämän päivän ruoka ja keitetään perunoita ja sen sellaista.